Tänään puhutaan Berghaus Crusader 90+20 rinkasta ja ennen kaikkea siitä minun ajatuksia sekä tämä konfiguraatio, miten se minulla on käytössä. Eli kuten nimikin kertoo, niin kyseessä on 90-litrainen rinkka tästä keskiosasta ja 10-litraiset sivutaskut, eli 90+20. Tällä hetkellä tää on melko täyteen pakattu. Tää ei ihan täysin mallikuva ryhdissä seiso, koska mulla täällä alimmassa taskussa ei ole niin paljon tavaraa, että se olisi vähän pystympi. Lähdetään liikkeelle ihan näistä ulkoisista seikoista, eli heti alkuun mainittakoon, että tämä etutasku tässä ei kuulu rinkkaan, mutta kuten sanoin, niin tässä demonstroinkin ja näytän rinkkaa semmoisessa muodossa, kun itse sitä käytän. Ja tämä on myöskin hyvä esimerkki siitä, että minkä kokoinen tämmönen lisätasku tähän eessä oleviin pals- tai mollekujastoihin menee. Eli tässä on 1, 2, 3, 4, 5 kappaletta tässä suunnassa. Ja pystysuunnassa niin on yhteensä 4 riviä, mihin voi laittaa, koska tämä reunimmainen on sitten sen verran kapea, että sinne ei enää virallinen hihnanleveys mahdu. Samoin takapuolella mulla on täällä ykköpussi. Se on lisävaruste, juomaletku tai juomarakon letku sekä sen magneetti on itse lisännyt ulkoista ominaisuuksista, kun jatketaan. Päällä on myöskin pari kujaston tapaista ratkaisua, mutta nämä on lähinnä vaan ylimääräisten asioiden kiinnittämiseen irtohihnoilla. Eli 2 kappaletta löytyy tuon hatun päältä. Materiaalit on täysin tuntemattomia. Ei Berghaus ilmoita omilla sivuillaan mitään muuta kuin, että ne on hyviä ja kestäviä. Omat muovisoljet heillä on käytössä, todella jämäkät ja hyvät. Ja YKK:n vetoketjut, ainakin vetimet, eli ne on ainakin hyvää materiaalia ja ylipäätään mä oon ympäri vuoden käyttänyt tätä useamman vuotta, niin ei ole pakkasessakaan mikään halkeillut muovisolista ja muista. Hintahan tällä laitoksella on semmonen noin reilu parisataa euroa, 250 Baltiaralla. Toiselle saattaa kuulostaa paljolta, mutta sitten jos menet katsoo jotain, sanotaan vaikka Fjällrävenin rinkkoja, niin tää alkaa kuulostaa aika halvalta niitten rinnalla. Painoa valmistaja ilmoittaa 2,9 kiloa, en oo ite mitannut. Kuulostaisi ihan kohtuulliselta. Kyseessä on kuitenkin rinkka, missä ei ole siis ulkoista rankaa, vaan rankaa täällä sisällä. Mutta jatketaan tässä etupuolella, eli lähdetään alhaalta ylöspäin. Alhaalla pari ylimääräistä lenkkiä. Pohjassa ei ole valitettavasti mitään. Hyvät säätövarat tämän alapussin kompressionauhoissa, että nämä voi vetää sen verran löysäksi, että tähänkin saa esimerkiksi jonkun makualustan tai muuten vaan lisätarviketta kyllä kiinni. Ja tää on semmonen teema, mikä korostuu kautta tämän rinkan, että tässä saa kyllä tavaraa ylimääräistä kiinni aika paljon moneen paikkaan. Ihan normaali, tosi iso kaareva tää alatasku, mihin voi laittaa kyllä isommankin makupussin ja muuta. Sitten eteenpäin tässä on tosiaan itse kujastot. Ja tää hattu on myöskin 2 hihnalla, missä on pitkät säätövarat. Tää johtuu siitä, että säätövarat löytyy myös takanta. Eli tää on täysin kelluva tämä yläosa tässä. Eli kuten sanoin, tää on melko täyteen pakattu, mutta ei läheskään niin täyteen kuin tän sais. Eli tän sais otetaan vielä tää yksi kiristysihna tai mikä sulkee koko elahoidon tästä päältä. Niin tämän kannen saa vaikka näin ylös. Eli tuohon saa poikittain vielä aika todella paljon tavaraa kyllä päälle. Hatun sisäpuolelta löytyy yksi vetoketjutasku. Täällä on sen verran ehkä haastava paikka, että yleensä mä laitan vaan just sanotaan lompakot, avaimet. Ehkä jos on jotain elektroniikkaa tai
varavirtaa ja näitä, niin tänne jemmaa, koska harvemmin tulee kaivettua tuolta mitään. Hatun takaosassa on, ja kuten huomattu, tää itse hattu, niin tämähän on tämmönen aika jykevän kokoinen, ja mulla on tänne laitettu nyt näin niin esimerkkinä vähän tästä kapasiteetista, niin mulla on otsalamppu, taikaviitta, toiset hanskat, rinkalle sadesuoja. Rinkan mukana ei tule sadesuojaa, tää on eBaystä ostettu muutama vuosi sitten. Kynttilä ja hatun vetoketjutaskun sisäpuolella on vielä toinen vetoketjutasku, ja täällä mulla on sitten tämmönen maailmalla tunnetaan varmaan nimellä Possibles Pouch. Tässä on paikkaussarjaa, nessuja, vedenpuhdistustablettia, puukon terotusvälineitä ynnä muuta tällaista pientä. Ja nämä kaikki menee tosiaan tänne pelkästään rinkan tän hatun sisälle. Eli monestihan noissa rinkoissa saattaa olla tässä päällä esimerkiksi yksi tämmönen vetoketjutasku, ja se ei ole mitenkään erityisen tilaava, mutta tehdään toisinpäin. Voi olla, että tänään tarvitaan sadesuojan ja jätetään tuohon hollille. Mutta tässä rinkassa niin kokoa kyllä riittää tuolla hatulla. Se on selvä. Sitten kun siirrytään eteenpäin, tässä päällä oli tosiaan vielä tää yksi hihna, mistä mainitsin. Tää tavallaan vetää tän etu- ja takaosan kiinni sekä sitten painaa myöskin, jos tässä päällä jotain kuljettaa. Mulla kulkee esimerkiksi kameran kolmijalka monesti vaakatasossa tässä päällä, ja se on nyt siinä käytössä. Toinen kiristyshihna, tähän on itse asiassa vaihtanut parakordia vähän paremman lukitsimen. Muistaakseni se alkuperäinen oli vähän löysä, joka avaa sitten ihan normaalisti rinkata yläosa hupuun, ja tässä näkyy myöskin, eli ylipakkausta varten niin on hyvin iso kaulus sitten täällä sisällä. Ja itse tuon päälokeron puolessa välissä niin on myöskin avattava tai suljettava tällaisella samanlaisella systeemillä oleva välitaso, joka siitä nyt ei ole hirveästi kerrottava, toimii täsmälleen samalla tavalla kuin kaikissa muissakin rinkoissa. Sitten kun siirrytään taakse, hihnat on hyvät ja näissä ei ole oikeasti säästelty pehmustetta. Pehmuste on semmoista aika jämäkkää, mutta pysyy hyvin tuossa muodossaan. Muoto on siis leikattu, tietysti hyvät viilekkeet tässä, ja tässä näkyy tuon hatun säädöt, eli ne voi kiristää tiukemmalle. Nyt tää hattu on sen verran korkealle, että tästä vähän erottaakin ehkä tuo profiili, missä on tuo sisäinen ranka. Se on käytännössä kaksi semmoista lättänää alumiinilistaa siellä sisällä. Kantojärjestelmä ylipäätään aika paljon kehuttu, ja se on hyvin mukava selässä. Mä oon täsmälleen samaa mieltä kuin kaikki muutkin sen osalta. Ja juomarakkotasku tosiaan löytyy sisältä, menee ihan tuonne alas asti, ja mulla on siinä Sourcen 3-litrainen se leveä, mutta melko matala profiilinen rakko, ja se mahtuu ihan heittämällä sinne. Siitä ei ole mitään ongelmia niin sen koon suhteen. Sivu, tai ei sivu, vaan lantiovyöstä sen verran, että siellä ei ihan, itse asiassa käännetään tuo toinen puoli vähän parempi. Täällä ei hirveästi ihmeellisyyksiä ole. Tässä on käytännössä yksi tämmönen pidempi, mihin voi sitten jotain laittaa kiinni, ja mulla on tässä tosiaan nuo hanskat roikkuu, niin kuin yleensä näkyy. Täältä löytyy kiristyshihnat, millä kiristään rinkan alaosa tukevasti alaselkää vasten, vedetään kehoon päin. Ja niin kuin näkyy, niin paksuutta on todella paljon tuolla lantion kohdalla, ja nämä on kans, siellä on kovikemuovi tai joku sisällä plus sitten pehmusteet, niin ikinä ei ole niin lonkkiin alkanut kyllä sattua millään tavalla painamaan tämä rinkka. Ylhäältä löytyy kantokahva, sama kuin eestä. Todella kätevä, kun rinkkaa kuljettelee muualla kuin selässä. Ja sitten siirrytään vielä viimeisenä tänne sivutaskuihin. Eli kuten todettu, nämä on 10 litraa kipaleelta.
ja ne on vetoketjukiinnitteistä. Eli samalla tavalla kuin Berghausin muissa rinkoissa sekä joissakin PLCE-kantojärjestelmän laitteissa. Se lähtee irti. Sitten mukana tulee pienet tämmöiset olkahihnat, eli nämä 2 sivutaskua voi yhdistää yhdeksi 20-litraseksi päivärepuksi. Pistän siihen vähän videoa pyörimään. Mulla esimerkiksi oli siellä, kun kävin sen Leafster Awards-juttuun vastailemassa, niin silloin päiväreppuna nuo. Mut monesti käytän rinkkaa ihan ilman noita sivutaskuja. Ja sivutaskujen alta löytyy myöskin, jos haluaa lähteä ilman sivutaskuja, niin taas kiristysmahdollisuuksia kyllä muillekin asioille. Etuosassa siis täsmälleen identtiset molemmissa sivutaskuissa. Takaosasta löytyy tämän hihnan lisäksi tämmönen pieni velcro, millä sen saa myöskin siihen toiseen taskuun kiinni ja pari ylimääräistä kiinnityspistettä. Et ei se sen kummallisempi ole. Tässä myöskin YKK:n vetskarit sekä sitten pieni klipsu, millä voi halutessaan tämän lipan varmistaa vielä tuohon kiinni, jos sillä on tarvetta. Nyt vielä kun tuota kiinnitystä katsellaan, niin tässä on yksi parhaimmista ehkä lantiovyön soljista, mitä mä tiedän. Tosi yksinkertainen, ei ole mitään klipsejä eikä mitään, se vaan pujotaan tonne sisälle. Noin, ja vedetään kiinni. Rintaremmi on tietysti samanlainen kuin kaikkialla muuallakin. Pieni jousto. Jousto löytyy tuosta, että se antaa periksi tarvittaessa. Täällä oli ne sivuremmit, mistä mainitsin. Mistä voi vetää. No tää puoli olikin aika hyvin kiinni, mutta tää pikkasen antoi myöten vielä. Vetää tuon rinka hyvin kiinni selkään ja sitten tietysti nämä, mitä vetämällä saa tuon ylös istumaan hyvin. Mulla olikin näköjään tuo hattu aika löysellä tää takana. Laitetaan se kiinni. Mun paha. Ymmärrätte kuitenkin varmaan mitä tuo toimii. Mut joo, se sanottakoon vielä näistä materiaaleista, että vaikka valmistaja ei ilmoita sen tarkemmin, että mitä ne on, niin mulla ei ole myöskään tähän kankaaseen tullut mitään repeytymiä tai muita. Tai mitkään tikkaukset lähtenyt aukeamaan. No niin, huomasin nyt tossa. Kun pysähyin, niin laittamaan ton sadesuojan tuohon rinkan päälle. Tai huomasin itse asiassa joku lähin sieltä leiripaikalta, niin oli jonkun näköinen jyrsiä painanut sitten pienen reijän tuohon rinkan sivutaskuun. Mutta siihen tärkeimpään kysymykseen, eli hankkisinko tän saman rinkan nyt uudestaan näiden vuosien jälkeen. Ja tähän on semmonen 50-50 sanottava, että kyllä, koska tää ajaa sen asian, mihin tää on tehty tosi hyvin mun käytössä ja mun mielestä. Mutta nykyään on saatavilla Savotta uudistettu rajajääkäri, mikä kiinnostaisi sen puolesta, että se olisi pikkasen pienempi. Ja toki siinäkin on modulaarisuutta sitten paljon, että siihenkin saisi sivutaskuun kiinni tarvittaessa ja muuta. Mutta siinä on se etu, että siitä saa ton lantiovyön irti, milloin sitä voisi käyttää myöskin tavallaan isona reppuna vähän lyhyemmille reissuille. Et vaikka tästä ottaa nämä sivutaskut irti, niin sulla on silti 90 litraa käytettävissä ja lantiovyö aina kiinni. Eli se on aina semmoinen aika jykevä setti. Ja tietysti mitä isompi se kantolaite on, niin sitä herkemminhän siihen ylipakkaa sitten asioita, mitä ei tarvitse olla mukana. Et siinä mielessä se uusi rajajääkäri voisi olla kiinnostava, koska siinä tulisi varustevyö erikseen, iso reppu ja tarvittaessa rinkka. Ja tarvittaessa semmonen rinkka vielä, mihin pystyy lisää sivutaskuja ja muuta, että saisi sitä kantokapasiteettia sitten lisää, jos sitä tarvitsee.
Mutta tähän asiaan, mihin tämä on tarkoitettu, iso rinkka sisäisellä rangalla, tää on tosi hyvä. Ja vaikka tässäkin on vähän kujastoa tuossa eessä, niin en suosittele mitään tämän isompaa ainakaan siihen laittamaan, mikä mulla on. Et parempi pitää se paino aina mahdollisimman lähellä selkää ja mielellään vähän ylempänä. Et siksi mullakin täällä on ihan vaan istuun alustaa kahvia ja snacksia ja tällaista pientä, ei mitään painavaa. Et semmonen huomautus vielä. Mutta mä heitän Crusaderin selkää ja lähden jatkaa matkaani täällä kansallispuistossa eteenpäin. Toivottavasti tästä tuli nyt apua ja kyselkää toki siellä kommenttikentän puolella, jos joku asia jäi epäselväksi. Ei mikään supersyvällinen arvostelu, mutta kuitenkin varmaan ihan hyvän kuvan saa millaista laitteesta on kysymys. Berghaus Crusader 90/20.